Eli mukavaa torstai-päivää. Nyt puhutaan aamuista. Ja mä laitan nyt tästä meille tämmöisen piirto. Näkyykö teille tämmöinen whiteboard? Ei vielä. Mitäs te näette? Valkoinen näyttö. Joo, vain valkoinen. Joo, okei. Okay. Ja tämä on semmoinen, että jos haluatte tulla mukaan piirtämään jotakin, niin tänne pääsee, mutta teidän täytyy varmaan pyytää lupa. Voitte kokeilla, jos haluatte tulla piirtämään. Mutta tänään, koska puhutaan arkielämästä, niin puhutaan ihan ekaksi aamuista. Ja mä laitan tähän tämmöisen rinkulan ja kirjoitan sen sisään aamu. Minkälaisia asioita, mä kysyn vaikka Iina sulta ensin, minkälaisia asioita sulla tulee, tai niin kuin mä ajattelen nyt semmoisia, niin kuin, mitä kuuluu aamuun, erilaisia juttuja? Heräsin joka aamu huonosti, koska mä pidän nukkumisesta pitkän. Joo, okei. Okay. Eli mä laitan tähän nyt tällaisen kategorian kuin herääminen. Eli voidaan keskustella tuosta heräämisestä vielä lisää. Eli herääminen olisi yksi kategoria. Mitäs muita asioita aamuun voisi kuulua? Pesseminen, eli hampaiden pesseminen. Joo, kasvojen. Kyllä. Joo, aamupesut tavalla tai toisella. Kyllä, okei. Okay. Haluatko Valentina jatkaa, mitä kuuluu aamuihin? Jotain kategorioita. Joo, minulla on ensimmäinen kerta, se täyttyy jo lääkeen. Joo. Se on ensimmäinen. Lääkeet. Joo. Ja sitten puoli tuntia odottaa ja sitten voi juo kahvia ja tekee aamupalaa. Joo. Aamupala. Eli jos on, voi olla lääkkeet tai sitten jollakin voi olla ehkä vitamiinit tai joku sellainen. Ja sitten aamupala. Okei. Tuleeko vielä mieleen, Valentina, joku? No, aamuun kuuluu. Sitten minä avaa tietokone ja katsoin uutiset. Joo. Mä luulen, että aika monella on tämä sama juttu. Eli katsoo uutiset tai sitten jotakin mediaa, lukee ehkä lehden. Katsoo televisiosta tietokoneelta tai sitten lukee uutiset jostakin. Joo, okei. Okay. Haluatko lisätä vielä aamuun kuuluvia asioita? Kyllä, minä teen aamujumpaa. Kyllä, toihan on hyvä. Mä yritän myös, mutta en läheskään aina muista tai ehdi, mutta aamujumppa. Laitetaan tähän. Tai sitten siinä mä voin laittaa tällaisen kategorian liikunta. Joo. Tuleeks mieleen vielä jotakin? Ei. Kuuluuko sun aamurutiineihin vielä jotakin? Sitten minä alkanut tehdä ruokaa, päivälistaa. Joo, ehkä voi olla päivällisen valmistelu. Voi olla. Miten sulla, Mahdokt, lähdetkö sä jonnekin, onko sulla jotakin... Joo. Lapsen vientiä tai... Mä lähden töihin. Töihin lähden.
Joo. Valmistaudutko sä töihin lähtöön jotenkin? Kyllä ehkä kuuluu pukeminen tai ja sitten otan eväitä mukaan. Ja... Joo. Ja. Kyllä, siihen kuuluu varmaan myöskin se, että sä valitset vaatteet, mitä sä laitat, katsot ehkä, onko kylmä ilma ja paljonko tarvitsee, mitä sä otat evääksi. Joo. No niin, nyt meillä on tässä, mä ajattelen ihan hyvät kategoriat, siinä on, onko siinä 11, kuinka monta? Ei, 8 kategoriaa. Iina, sä aloitit siitä, että sä kerroit, että sulle herääminen on vaikeaa. Kerro vähän lisää siitä, että miten sä heräät, mihin sä heräät ja miten sä heräät ja miksi se on vaikeaa. Joka aamu mulla on avustaja, siis tarkoittaa, että se on mikä nimi, jos... soito, mikä nimi? Onko se torkku? Torkku, kyllä. Onko se se, että sä laitat sen monta kertaa pois? Joo. Joo, eli joka aamu mä käytän torkkua. Mm-hmm. Joo. En voi nostaa sängystä heti. Joo. Mun pitää olla sängyllä ehkä 10-15 minuuttia. Joo. No ja sitten mä käskyn itselleni. Pakotan itseni. Joo, pakotan. Joo. Sitten mä pakotan itseni nousemaan. Kuulostaa ihan myös minun aamulta. Mites Valentina? Mä en ole ihan varma, muistanko oikein, mutta muistaisin, että sä olet ihan hyvä aamuihminen. Onko sun aamut mukavia? Minulla on sama kuin kaveri, koska minulla on aamulla on paljon aika torkua. Minä haluaisin vielä nukkua vähän ja levätä vähän. Ja sitten. Mut se on varmaan, Valentina, ihanaa nyt, kun sä olet eläkkeellä jo, niin sun ei ole pakko lähteä, vai onko sulla norma? Nyt minun täytyy nousta ennen kuin tulee 10, kello 10, koska täytyy käyttää puoli tuntia kymmenelle. Joo. Ja sitten minun täytyy nousta aikaisemmin kuin aikaisemmin. Okei. Onko sulla, Valentina, koira? Ei ole koira. Ei ole. Joo, okei. Minulla ei ole, mutta poikani ja tytereni on kissaa. Joo. Tytereni on kaksi kissaa ja se on mukava. Joo, okei. Okay. Heillä sitten se on mukava. Joo. Joo, mutta kissa pärjää ilman ulkoilua, mutta koira on pakko viedä. Joo, kyllä. Okei, hyvä. Entäs Mahdokt, minkälaisia sun aamut on? Onko helppoa? Mä olen aamuihminen. Herään helposti ja vaikka mä laitan herätyskello päälle, mutta ennen sitä joka aamu herään valitettavasti. Mä olen kateellinen, sinulle olisi ihana. Mä herään ennen kuin herätyskello soi. Kyllä.
Mun mielestä 5-7, kello 5-7 on tosi hyvä aika, että on hiljainen ja voi tehdä paljon juttuja. Joo, se on rauhallista aikaa. Mulla on, tiedätkö, Magdot, mulla on ihan sama, mutta se on yöllä, kun talo on hiljainen, niin silloin on ihana. Voi tehdä kaikkea ihan rauhassa, mutta aamulla. Ei, aivot eivät toimi. No niin, ihmiset ovat erilaisia. Kyllä, kyllä, joo. Mutta toi on ihana tilanne, jos herää, ja sehän on niin kuin hyvä vuorokausirytmi. Menetkö sä aikaisin nukkumaan yleensä? Kyllä. Koska mun täytyy mennä kuitenkin tuohin heti aamulla ja en 7 töistä oleminen on vaikeaa. Joo, kyllä. Siis täytyy vähän vaihtaa rutiinia. Kyllä, se päivärytmi täytyy olla sellainen, että sitten on hyvä herätä aikaisin. Hyvä, kiitoksia. Mispa tuli mukaan. Haluatko Mispa puhua myös? Me puhutaan aamusta ja siitä, että minkälainen persona olet. Onko sulle helppoa herätä? Jos haluat kommentoida, niin voit kertoa. Moi. Moi. Mä olen paljon asiat kerronut, mutta aamulla mä herän yleensä ilman herätys. Mä herän itseen. Yleensä mä herän itseen ilman herätys. Ja yleensä mä herän kello 5. Okei, aika aikasi. Aikaisemmin jo, koska mä mennään kouluun joka päivä. Kello, mä täysin menen pois kotona kello 6. Mm-hmm. Ja ensi koulu mä täysin vien lapset päiväkodiin. Vien sitä ennen lapset päiväkotiin. Mm-hmm. Joo. Siksi mä herän aikaisin. Joo. Joo. Kyllä. Koska mun koulu on kaukana. Paljonko matkaa? Joo, kuinka monta kilometriä on? On noin 43 kilometriä. Joo, aika pitkä. On bussi ja mä täysin ennen mä ensin mä otan juna ja vaihto ottaa bussia. Joo. Mä olen sama ottaa 2 bussia enemmän. Joo, joo. Sitten sulla menee aika paljon aikaa päivästä siihen. Joo. Eli sä heräät ilman herätyskelloa jo 5. No Mispa, mitä sä teet ensin, kun sä heräät? Täällä kaverit kertoivat, että sitten monet menevät pesulle. Menetkö sä aamupesulle? Minäkin. Kun mä herään, mä menen suoraan suikuun. Joo. Ja suikun jälkeen mä teen kahvia. Mm. Ja kun teen kahvia, mä juon kahvia ja olla voima teen vielä töitä kotona vähän, koska mä olen sama herän lapset, herättää lapset. Mä täysin valmistu heidän vaatetta. Joo, valmistelen heidän. Meneekö he päiväkotiin vai kouluun? Päiväkotiin. Joo. Oksi meni kouluun, mutta hän on iso. Joo, okei. Okay. Joo, eli hän sä valmistelet. Voi hoitaa kaikki itse, joo. Joo, eli sä valmistelet heidän vaatteet ja valmistelet heidät päiväkotiin ja kouluun. Joo. Kyllä, joo.
Okei, hyvä, kiitos Mispa. Iina, kerro vähän tarkemmin vielä, tuossa on toi runko, minkälaisia asioita, niin kerro vähän tarkemmin sun esimerkiksi vaikka sun aamupalasta, miten sä toimit? Aamiaisena, joka päivä eri ruoka, esimerkiksi se voi olla puuro, kaurapuuro tai riisipuuro tai voileipä tai rahka ja myös kahvia. Montako kupillista juot kahvia? Yksi, mutta tosi iso kuppi. Puoli litraa. No, vähempi. Joo, mä laitan tähän, että yhden ison kupillisen kahvia. Joo, toihan on hyvä tapa, jos sä teet esimerkiksi puuroa, kaurapuuroa, erilaisia puuroja. Laitatko sä kaurapuuroon jotakin sinne sekaan? Keitätkö sen maitoon? Laitatko sokeria? Keitän maiton kanssa ja ilman muuta. Maito ja puu. Okei, joo. Et laita esimerkiksi voita tai... Joo, okei. Ja keitätkö sä sen koko maitoon vai onko sulla rasvatonta maitoa tai minkälaista maitoa sulla on? Mä pidän täysmaidosta. Täysmaito. Mulla on ihan sama maku. Juotko laktoositonta maitoa vai normaalia? Normaalia. Joo. Normaalia täysmaitoa. Eli sä keität sen täysmaitoon. Hyvä. Joo. Kuunteletko tai luetko sä uutiset aamulla? En, koska ei ole aika, koska mä nukun pitkä aika. Ja siis mä tein kaikki asioita tosi nopeasti. Pesäminen ja ruoan laittaminen. Ja sitten laiton vaateita ja juoksen töihin. Okei, joo. Mutta nyt helpompi, koska nyt olen töissä etänä ja mä juoksen 2 metriä. 2 metriä, kyllä. Joo, eli nyt on helpompi, ei tarvitse käyttää aikaa työmatkaan. Yes. Joo. Se on toisaalta hyvä, toisaalta sitten taas se olisi ihan hyvä, että sun täytyisi lähteä vähän ulos siinä, niin voi olla, että tulisi energiaa myöskin siitä ulkoilusta. Hyvä. Okei, kiitos. Mutta Valentina, sä ehdit kuunnella uutiset aamulla. Minkälaiset uutiset sä kuuntelet? No, mä katson selkouutiset netistä ja sitten katsoo Venäjä uutiset, koska siellä maassa on paljon ongelma. Ja se on, me tietysti hermostuneet tästä asiasta. Joo, siis mä katson joka päivä Gimaran video erilaisia ja se on hyvä idea. Joo, idea tosi hyvä ja mä tiedän, mutta en muista, vaikea kertoa tästä, mutta mä katson. Ja joskus uutiset minä tiedän kaverilta, koska tiistaina mä kävin aamulla kerhon. Aha, joo. Joo, se on, kerhossa on suomalaisia ihmisiä, puhuvat suomea. Ja
minä yritän keskustella hänen kanssa. Hyvä. Ja he ymmärrät minua, mutta minä ajattelen, mutta mä puhun, ei ole oikein joskus. Sä puhut tosi hyvin. Ja, kiitos, kiitos. Ja sitten he kertovat erilaisia uutisia ja elämästä, oma elämästä. Ja se on mielenkiintoista, mitä he asui aikaisemmin, 50 vuotta sitten. Ja se on tosi mielenkiintoinen. Joo, millaista oli? Myös uutiset minulle. Joo. Joo, mä mietin sitä, että olisiko toi uutiset kuitenkin, siinä voisi ehkä olla, että he kertovat erilaisia tarinoita omasta elämästä, tai sitten, nyt kun sä kerroit, että 50 vuotta sitten, niin voisi olla tarinoita tai tapahtumia omasta elämästä. Uutiset on ehkä juuri sellainen niin kuin uusi asia. Joo. Eli sellainen, mitä... Minulle se on uusia asia. Sinulle ne on uutisia. Kyllä, joo. Ja sitten jos joku kertoo, niin kuin, mitä tapahtuu tällä viikolla elämässä, niin sä voit sanoa myös, että he kertovat kuulumisia. Kuulumisia. Eli mitä heille on tapahtunut nyt viime aikoina? Se on myös... ihan hyvä, sopii tällaisessa paikassa. Et he kertovat tarinoita omasta elämästä, he kertovat uutisia tai sitten he kertovat kuulumisia. Joo. Joo, ja varmaan sä kerrot myös. Joo. Joo, hyvä. Hienoa. Kiitos, kiitos Valentina. Ja Mahdokt, sä voisit vielä, jos sulle tulee jotakin mieleen. Oliko niin, että sä teet aamujumppaa? Ope, anteeksi. Minkä tilanteissa voi käyttää, kun tämä viime sanoja, he kertovat kuulumista? Kuulumisia, joo. Mä voisin kysyä vaikka Mispa sulta, että jos mä kysyn, että mitä sulle kuuluu, niin sit sä kerrot vähän, että mitä sä olet tehnyt tänään. Okay. Niin silloin sä kerrot kuulumisista. Eli okay. Mä voin esimerkiksi vaikka mennä mun ystävän luo ja sitten me vaihdamme kuulumiset. Mm-hmm. Eli mä ostin uuden auton ja sitten mulla oli pitkä työpäivä ja työkaveri oli pahalla tuulella ja pomo oli sairaana ja sitten sä kerrot, että mä kävin kaupassa ja mä ostin 5 purkkia maitoa. Me niin kuin vaihdamme kuulumiset. Okei, hyvä, kiitos. Voisitko käyttää? Joo, mä voin. Joo, kyllä. Okei. Hyvä kysymys, kiitos kysymyksestä. Kiitos. No niin. Vastauksesta. Joo. Mahdokt, mä haluaisin kuulla, minkälainen on sun tyypillinen aamujumppa. Voitko kertoa? Kyllä. Olen tallennut jotain sovellus puhelimeen. Ja sen avulla teen aamujumppaa. Se ei kestä paljon. On se vain 5 tai 10 minuuttia, mutta joo. Teen joka päivä. Hyvä. Muistatko, mikä sovellus se on? Joo, se on Fitify. Fitify. Voisitko suositella sitä meille muille? Totta kai. Joo. Suosittelen, joo. Onko siinä mahdollista valita erilaisia jumppia, joku kore tai jooga, vai onko se sellainen energisoiva yleisö? Kyllä, siellä on paljon erilaisia ohjelmaa. Aha.
jotka voitte valita ja alkaa jumpaamaan. Sanoinko oikein? Joo, se on ihan hyvin. Alkaa jumppaamaan. Joo. Minkälaista jumppaa sä teet mielelläsi? Nyt on vaikea. Eli yleensä teen venytteleminen, stretching. Joo. ja joogaa, koska mietin näin, että hyvä, jos aloitan aamu rauhallisesti. Joo, juurikin näin. Joo, mulla on, tiedätkö, Magdot, aika samanlainen tapa. Mulla on aika monta erilaista sovellusta kännykässä ja mun täytyykin katsoa, kun mä en muista niiden nimiä, mutta mulla on sellainen kuin Fitness ja sitten on Better Me ja sitten on Yoth. Sellaiset. Ne on varmaan aika samanlaisia kuin toi, mutta niissä on myös sellainen 5 minuuttia, 2 minuuttia ja kun tekee töitä, niin sitten aina joskus stoppaa ja sitten tekee niitä sovelluksia. Mutta täytyypä katsoa, millainen tämä, mitä sinä suosittelet. Se on kyllä varmasti hyvä. Joo. Maksaako se? Onko se maksullinen? Ei se, siellä on, voisi olla ilmaisia tai voitte liittyä jäseneksi. Joo. Siellä on niin kuin ilmaisia, onko ne ohjelmia tai ilmaisia, onko ne niin kuin videoita vai? Ei, se on vain, mikä se on, package, se on erilaisia ohjelmia. Joo. Maksullisia ohjelmia tai jäsenyyksiä. Kyllä. Okay. Joo, nämä on kivoja ja mä luulen, että nyt kun me teemme paljon istumme paljon töissä, niin tällaiset ohjelmat on äärimmäisen hyviä. 5 minuuttia on kaikilla aikaa joskus, toivottavasti. Hyvä. Sä sanoit, Mahdot, myös, että sä valmistelet ei ollutkaan, sä kerroit, että töihin lähtöä, niin miten sä valmistelet, kun sä lähdet töihin? Mulla on joku to-do-lista, ja tsekataan ennen lähden pois kotoa. Varmistan, että mitä haluaisin tehdä ja miten. Ja jos mun täytyy mennä töihin, siis millä tavalla pääsenkö bussilla. Ja katon aikataulusta ja heti syön ruokaa ja otan eväät jääkaapista mukaan. Teet sä edellisenä iltana ne valmiiksi? Kyllä. Joo. Eli sulla on aika organisoitu elämä. Sä valmistaudut valmiiksi, niin sitten sun aamut on rauhallisempia. Kyllä näin on. Joo. Ja mä mietin, to-do-lista on ihan hyvä. Sä voit sanoa suomeksikin niin. Ja sit jos sä haluat käyttää suomenkielistä sanaa, niin se voisi olla ehkä tehtävälista. Okay, mutta mä luulen, että aika monet suomalaiset sanoo to-do-lista, että se, sä voit ihan hyvin sanoa sen sillä tavalla. Hyvä, kiitos. No sit Mispa, sulta mä kysyisin vielä sun aamurutiineista, niin valmisteletko sä aamulla päivällistä tai jotakin päivään liittyviä? Miten sä valmistelet sun päivää aamulla?
Mä valmistelen. Olen sama masion lounas koulussa. Joo. Ja aamupala, mä juon vain kahvi. Ja ensi on aamupala, koska kun mä herän aamulla, mä en olla, how do you say, apitsi? En osaa. Mä en niinku välitä. Mä en välitä syödä aamupala. Siksi mä juon vain kahvia. Ja se on lounas koulussa. Joo. Valmisteletko sä lapsia aamulla jotenkin? Tai miten? Joskus. Joo. Ei joka päivä. Joskus mä teen ja joskus heidän iskää valmistelen. Aha. Valmistelevat hei. Joo. Päivään vaikka. Voi olla näin. Joskus heidän iskä valmistelee heidät siihen päivään. Joo. Kyllä. Okei. Tuleeko sulle, Mispa, vielä jotain muuta mieleen aamusta, mitä me ei olla tässä huomattu? En tule. Joo, hyvä. Tänään mä oon vähän jännittää. Mikä oli? En tiedä, onko, koska on minun ensimmäinen päivä Zoomissa. Täällä, okei. Okay. Onko se jännittävää? Vähän jännittää. Joo, ei tarvii jännittää. Me ollaan ihan kilttejä. Joo, ei ihan hyvin sujuu. Hyvä, kiitos. Ja nyt mä ajattelen, että me otetaan pienet ehkä mielipiteet taikka kertomiset. Otetaan tähän, saat valita nyt kertominen. Kerro, millainen on sun ihanne aamu. Kuvittele, mikä olisi paras unelma-aamu, sellainen aamu, jonka sä haluaisit, mutta harvoin saat. Eli kerro, millainen sun unelma-aamu olisi. Ja sitten tehdään tänne toinen tehtävä, ja tämä toinen tehtävä on mielipide. Ja mielipide, tästä on puhuttu mediassa jonkun verran. Jos olette katsoneet selkouutisia tai tavallisia uutisia, niin jonkun verran keskustellaan siitä, että koulujen pitäisi alkaa vähän myöhemmin. Eli nuorilla on joskus vaikeuksia herätä tosi aikaisin aamulla, ja sitten on puhuttu siitä, että se päivärytmi voisi olla parempi, jos koulut alkaisivat vähän myöhemmin. Niin sä voit kertoa sun mielipiteen. Se voi olla, sä voit olla samaa mieltä tai sä voit olla eri mieltä, mutta kerro, miksi sä olet samaa mieltä tai miksi sä olet eri mieltä. Nyt Iina, saat aloittaa. Kummasta sä haluat? Haluatko kertoa vai sanoa mielipiteen? Voin kertoa unelma-aamusta. Joo. Mä kirjoitan ton valmiiksi, niin ole hyvä. Ala vaan kertoa. Mulla on pitkä aika, ei oo loma. Siis mun unelma-aamu on aamu meren rannalla. Aamu maassa, jos on kuuma ja meri. Ja minun ei tarvitse
laita ruoka. Me voimme perheen kanssa mennä kahvilaan. Se on tavallinen loma. Ja siis tavallinen aamu lomalla. Se on tavallinen loma-aamu, on sun unelma-aamu, mutta tärkeää siinä on se, että sulla on loma. Kyllä. Joo. Perhe, Mary ja kuuma sää. Joo, kuuma tai lämmin sää. Mikä on lämmin sun mielestä sopiva lämpötila, tai siis mikä on niin kuin, jos on 50, niin voi olla ehkä vähän liian kuuma. No enemmän kuin 50. Joo, enemmän. Okei. Okay. No. Eli meri on lähellä ja sitten loma ja sitten on kuuma ilma. Joo, kuulostaa hyvältä. Selvä. Entäs Valentina, haluatko kertoa vai haluatko sanoa sun mielipiteen? Minä yritän kertoa mun unelma-aamu. Okei, okay. Hyvä. Tietäkseni tiedän, että rajat vielä on, rajat ovat vielä kiinni ja se on auki ja minä nukuin puutarhassa maalla. Siellä on meillä vanha puutalo. Se on kotimassa ja siellä on tosi kaunis puuomena ja koira ja kissa. Ja me istumme, nukumme on puutarhassa. Mikä voi sanoa, siellä on, ei ole koti, mutta siellä on puu alla, on paikka, missä voi levätä. Ja siellä tosi mukava levätä ja voi myös yöllä nukkumaan. Ja aurinko aikaisin aamulla, aurinko paistaa ja aamuruska. Ja tosi kaunis maisema ja lähellä on joki ja siellä vettä, joissa on sivillä. Vai mikä sanoo? Vettä on, jos se on, mikä voi sanoa, vettä, joissa on sevelle, minä en muista sanoa. Solisee. Solisee, kyllä. Se niin kuin menee eteenpäin ja kuuluu sellainen ääni. Joo. Se on lähellä. Solisee ja tosi mukava maisema tästä. Joo, kuulostaa ihanalta. Hei, mä haluan tarkentaa tämän, kun sä kerroit, että rajat ovat vielä kiinni, niin tarkoitatko sitä, että siinä sun unelmassa ne rajat on jo auki? Joo, unelma. Kyllä, joo, joo. Puhutaan, että vielä ei auki. Kyllä. Mun unelmassa rajat ovat auki, mä kirjoitan tähän niin. Joo, ja sä nukut puutarhassa. On varmaan lämmin ilma, ei ole pakkasta. Kyllä, se on kesä. Joo, ja sitten sä kerroit siitä, että siellä niin kun puun alla, mä kirjoitin tänne, että on suojaisa tai suojainen lepopaikka, niin se tarkoittaa sitä, että se voi olla, että se puu on sellainen, että siinä on isot lehdet, tai voi olla, että siellä on vähän sellainen maja. Maja. Joo. Suojaisen lepopaikka ja siellä on tosi mukava
levätä. Ja sitten siellä voi myös nukkua. Ei tarvitse ilmeisesti perätä mitään, vaan siellä on myös turvallista olla. Ja sitten aurinko. Puhutaan, että se aamu sarastaa. Aamu tulee, niin vähän sieltä näkyy aurinko. Niin aamu sarastaa. Mä kirjoitan senkin tähän. Aamu sarastaa. Ja sitten laitetaan A vielä. Ja sitten aurinko alkaa paistaa aikaisin. Ja sulla oli hyvä sana, se aamurusko. On aamurusko siellä ja on tosi kaunis maisema. Ja sitten se vesi solisee. Kuuluu sellaista kaunista ääntä, joka rauhoittaa. Kyllä, hyvä. Kiitos, Valentina. Sitten Mahdokt, sinun joko mielipide tai kertominen, kummasta haluat puhua? Haluatko kertoa? Kyllä, minäkin sanon unelma aamusta. Okei. Okay. Mun unelma aamu olisi olla pari päivää aika viettäminen perheiden kanssa kotimaassani, koska siellä voisi nukkua pidempi ja aamupala on valmiina. Ja isä aina ostaa perinteinen tuore leipää, jota olen, mikä se on, I miss it. Kaivata, olen kaivannut. Kyllä. Tai ikävöinyt. Olen kaivannut, joo. Joo, ja sitä samanlaista leipää ei varmaan Suomesta saa. Teetkö sä itse leipää? Ei valitettavasti, se on todella vaikeaa. Joo, hidasta. Kyllä. Joo. Ja aamut ovat, ehkä aamun rytmi on täällä erilainen, että täytyisi ehtiä kyllä kaikki tehdä samaan aikaan. Ja me syödään kaikki yhdessä, joka ruokaa. Mä luulen, että se on hyvä tapa. Joo. Joo. Se on valitettavasti aika harvat Suomessa on mahdollista. Mä en tiedä, ehkä se johtuu siitä, että lapsilla on harrastuksia täällä ja se rytmi on erilainen, mutta tosi harvoin. Silloin kun mä olen ollut lapsi, niin perhe oli aina kello 5, kello 12 ja kello 5 oli ruoka ja perhe söi yhdessä, mutta ei enää monessa perheessä. Se on ihana, syödään kaikki ateriat yhdessä. Hyvä, kiitoksia. Otetaan vielä, Mispa, sinun vuoro. Haluatko sä kertoa myös unelma-aamusta vai haluatko kertoa koulujen alkamisesta? Okei, anteeksi. Pahoillani, että mä en voi puhua, koska mulla on pieni vauva nyt. Hän häiri sen minua. Okei, ei haittaa mitään. Sä voit kuunnella. Ei mitään hätää. Kiitos. Joo, kiitos. Ja hyvä, kun sanoit. No, tehdään sitten sillä tavalla, että meillä on vielä toi mielipide. Ja tää on ihan tosi asia, että sitä mietitään, että koulujen pitäisi alkaa tuntia myöhemmin, niin tehdään pieni gallup. Mitä mieltä olette? Sanokaa kaikki lyhyesti oma mielipiteenne siitä. Iina, mitä sä ajattelet tästä? No, en ole samaa mieltä, koska luulin, että lasten eilen rytmi ja elämän rytmiin parempi ja nopeampi aamulla kuin iltapäivällä. Mielestäni parempi, että koulu alkaa
kello 8, mutta työ, koulutuspäivä loppuu vähän aikaisemmin. Joo, mutta sitten päivä päättyy tai loppuu. Joo, sitähän se tietenkin tarkoittaa, jos päivä alkaa myöhemmin, niin sitten se jatkuu pidempään. Hyvä, kiitos mielipiteestä. Entäs Valentina, mitä sä ajattelet? Oletko samaa vai eri mieltä? No, muistaakseni, jos minulla oli lapsia ja he meni kouluun, joka päivä oli ongelma aamulla. Koska koulu alkanut aikaisin ja lapset haluaisivat nukkumaan joka päivä ja itkevät, koska aamulla tosi vaikea nousta lapsille. En tiedä, onko se on aamuihminen vai iltaihminen, mutta se oli totta. Joo. Ja mun mielestä, että koulu pitäisi alkaa 2 tuntia myöhemmin. 2 tuntia myöhemmin, joo, sä olet radikaali. 2. Mä luulen, että ministerit ehdottavat 1 tunti, mutta joo, okei. Okay. Ja eikö niin, Valentina, että sä olet myös ollut lasten kanssa töissä? Sä olet ollut koulussa töissä ja sitten lasten kanssa tehnyt työtä. Minä tein työtä aikuisen ihmisen opettajan kanssa. Joo, okei. No sitten. Hyvä, kiitos mielipiteestä. Entäs Mahdok, mitä sä ajattelet tästä koulujen alkamisesta? Minäkään olen toista mieltä. Mun mielestä lapset pitää oppia olla ajoissa ja olen samaa mieltä kuin Iinalla, kun se sanoo, että 8 sopii kyllä. Mutta kotimaassa niin me kävimme koulussa 7:30 asti. Vaikka oltiin vain pieni lapsi. Mitä sä ajattelet, oliko se liian aikaista? Oliko se tosi raskasta pienelle lapselle? On tosi raskasta ja koko päivää. Eli 9 tuntia päivästä koulun oleminen on vaikea olla lapsille mun mielestäni. Joo, se on kuulostaa aika pitkältä päivältä. Oliko teillä lapsena omat eväät koulussa mukana? Kyllä on. Joo. Mutta vielä kun lapset tulevat kotiin koulun jälkeen, heillä on paljon kotitehtävät ja muut. Että koulu jatkuu vielä kotona. Joo. Tosi raskalta kuulostaa, jos vertaa suomalaiseen systeemiin. Tuntuu, että se on, tai monet ajattelevat, että se on vähän liiankin pehmeä, mutta varmasti joku kompromissi siinä välillä voi olla ehkä hyvä. Joo. Okei, mä voin kommentoida. Joo, ole hyvä, kommentoi vaan. Okei. Minun mielestäni on sama kuin suomalaisten, koska mä luulen, että
ensi koululainen. He menevät kouluun noin kello 9, kun lapset aloittaa koulun. He menevät vähän myöhemmin. Ja kun lapset menee eteenpäin, noin kolme ruokaa, se vähentää aika voi vaihtua ja tulee vähän ajoissa. Joo. On hyvä minun mielestäni, koska se lapset aloittaa oppia, miten se toimii. Kun he ovat aikuisia, he voi herääkin ajoissa ja mene kun tai ulopisto, he voi aloittaa koulun ajoissa kello 7. Minun mielestäni tämä systeemi on hyvä. Niin, että se tavallaan niinku, vähän se aloittaa kerrallaan. Joo, se prosessi. Opitaan, voi puhua, että pikkuhiljaa. Opitaan pikkuhiljaa, vähän sitä. Joo, se oppi, ja se on hyvä. Joo, okei. Hyvä juttu. Kiitos kaikille. Puhuitte aika paljon aamusta. Minä ajattelin, että ehkä puhumme vielä vähän päivästä, mutta aamu oli ihan riittävän pitkä meidän sessiolle tänään. Kiitos paljon teidän kommenteista ja puheenvuoroista ja oikein mukavaa pakkasviikkoa. Laittakaa paljon päälle. Ja kiitos. Okay, anteeksi. Kiitos. Joo, kysyn vaan, mä laitan. Koulun jälkeen voimme